Tässä on taimaalainen uusi juna. Samanlaiset ovimekanismit, oven lukitusmekanismit, napit kuin Suomessa. Ja tämä on tämmöinen yhdistetty istuma- ja makuuvaunu, niin kuin Taimaassa on ollut ennenkin. Aikaisemminhan se oli hirveän eksoottista, kaikki ikään kuin samassa huoneessa, kirurgisessa sairaalassa, että ihmiset erotettu toisistaan vaan verhoilla. Mä kuulin, että Taimaassa junat on yleensä aina täynnä, joten pitää netin kautta yrittää varata lippu. Ja mä maksoin siitä sitten tietysti vähän ekstraa, olisiko 10 euroa ekstraa. Elikkä se tuli sitten jotain 35 euroa tämmönen yöjuna makuuvaunu paikka. Tuohon henkilökunta käy tekemässä vuoteet kohta. Mulla on tää alapeti. Alapetin lippu maksaa enemmän kuin yläpedin. Nautinto olla täällä tyhjässä junassa. Bangkokista Nongkhaihin ihan Laosin rajalle, eli Taimaa etelästä pohjoiseen. Täällä on tosiaan niin kuin jopa nämä sähköpistokkeet, että pystyy lataamaan puhelinta ja varaakkuja. Ja ruokaa kävin ostamassa asemalta, wasabi, kuorutettuja pähkinöitä. Mun herkkuva. Kuulokkeet multa unohtu. Olisin voinut kuunnella äänikirjoja, mutta nyt sitten ei auta muu, kun täytyy yrittää nukkua. Tää on ilmastoitu aika viileiksi ja tosiaan tämmönen mukava hurina, että toivon pystyväni nukkumaan nyt esimerkiksi 9 tai 10 kuuteen. Ilmeisesti ne yrittää myydä ruokaa ensin ja sitten tulee laittamaan ne vuoteen kuntoon. En tiedä milloin pääsee nukkumaan. Mä olen menossa tosiaankin 2 viikon kurssille sinne Nongkhaihin. Luonnonmukaisen rakentamisen kurssille. Eli kurssille, jolla opetetaan rakentamaan luonnon materiaaleista. Savesta, bambusta, akaasiasta, joka on täällä yleinen puulaji, niin kuin meillä Vietnamissa sitä ilmeisesti on, en ole ihan varma. Ja oljesta, kaiken näköisestä materiaalista. Oikealla tavalla sekoittamalla siitä saa todella vahvaa. Hyvin työvoimavaltaista, mutta hinnaltaan edullista, sopii mulle. Mä kaipaan semmoista pitkän aikavälin projektia, jossa saa hieman rehkiä fyysisesti, olla ulkona. Toivon, että pääsen aloittamaan semmoisen omalla maapalstallamme jossain vaiheessa. Asuinrakennusta tuskin meille rakennan, mutta jotakin kuitenkin. Jos ei muuta, niin itselle semmoisen mietiskelyhytti, mikä se on, no kopin tai mökin, jossa on yksi seinä avoinna. Siinä voisi olla ehkä hyttysverkko, siellä voisi sitten istua ja katsella kauas, katsella riisipelolle tai hedelmätarvoille. Ja semmoisessa paikassa, jossa ei ole sikoja. Musta ilmestynyt se Ilta-Sanomien juttu. Sen linkitän blogiini. Olen linkittänyt jo ja tulen puhumaan siitä jatkossa enemmän. Varmaankin.
ravintolavaunu näyttää samalta kuin Suomen junissa. Samoin kaikki muut vaunut, eli ovi avataan esimerkiksi painamalla semmoista nappia, jonka avulla ovi aukeaa elektronisesti. Hieman enemmän on kolinaa näissä raiteissa kuin Suomen, mutta muuten samanlaista tunnelmaa. Thank you.